Suomessa hömötiainen on yksi niistä lajeista, jonka lähes kaikki yksilöt talvehtivat kesäisillä elinalueillaan. Hömötiäisen valtakuntaa ovat vanhat kuusimetsät, lehtipuilla höystettynä, sillä lehtipuiden lahopökkelöt ovat lajille elinehto pesimisen osalta. Metsätalouden hakkuumenetelmät nykyisellään ovat muun muassa tälle lajille myrkkyä. Hömötiäinen onkin taantunut 80 vuoden takaisesta, neljänneksi runsaslukuisimmasta linnustamme, niin että uhanalaisten listalla se luokitellaan nykyisin erittäin uhanalaiseksi. Kaiken aikaa harveneva joukko hömötiäisiä yrittää selviytyä pitkän pakkasjakson sisältävästä talvesta, tänäkin vuonna 2024. Ne ovat varastoineet ruokaa puiden kätköihin jo syksystä lähtien ja liikuskelevat sekaparvessa muiden talvehtivien tiaisten ja metsään talvehtimaan jääneiden pikkulintujen kanssa. Porukassa talvehtiminen on turvallisempaa petojen havaitsemisen suhteen. Talvisen päivän työnä on yrittää kerätä kätköistä sen verran ruokaa, että selviää yön ylitse. Ruokailuun käytettävä valoisa aika on talvisin kovin lyhyt, ja yö on kylmä ja pitkä. Hömötiäinen viettää yönsä koloissa ja kykenee jonkin verran ruumiinlämpöäänkin alentamaan energian säästämiseksi. Siitä huolimatta pitkän kylmän yön aikana linnun rasvavarastot hupenevat merkittävästi. Mitä kylmempi yö, sitä enemmän energiaa kuluu. Hömötiäinen on melko helppo erottaa ja tunnistaa talvisten lintujemme joukosta. Nämä videot on kuvattu eteläisessä Suomessa, jossa ei talvisin juurikaan esiinny hömötiäiseen sekoitettavissa olevia lajeja. No, kuusitiainen voi olla sellainen, mutta sillä on havaittavissa niskassa tuo selkeä valkoinen laikku, mikä tässä pysäytyskuvassa hyvin erottuu. Pohjoisen lapintiainen ja satunnaisesti Suomessa tavattava viitatiainen ovat lajeja, joihin hömötiäisen voi helposti sekoittaa. Mutta kun tällaisen tiaismaisesti liikkuvan, harmaavalkoisen, mustapäälakisen ja suttuisesti rajautuvan leukalapun omaavan linnun talvella eteläisessä Suomessa havaitsee, voi olla kutakuinkin lähes satavarma, että kyseessä on hömötiainen. Pohjoisessa, missä lapintiaisen ja hömötiäisen levinneisyysalueet menevät päällekkäin, on lajien tunnistaminen hankalampaa. Eroja kuitenkin on. Hömötiainen on kupeiltaan vaaleampi ja päälaeltaan mustempi. Lapintiaisen leukalappu on suurempi ja selkä selvemmin ruskea kuin hömötiaisella. Tässä kohdin voi vertailla pysäytyskuvassa lapintiaisen, hömötiaisen ja viitatiaisen leukalappuja. Kuvista voi myös havaita, että viitatiaisella on kolmikon pienin ja siistein leukalappu. Satunnaisesti Suomessa talvehtivan ja ylipäänsäkin satunnaisesti esiintyvän viitatiaisen voi ajatella olevan kyseessä, jos paikallaan olevan linnun kyynärsiivessä ei voi havaita vaaleaa paneelia. Se onkin helpoiten havaittava ero maasto-olosuhteissa. Pysäytyskuvassa eron huomaa selvästi, vaikka tässä syksyllä otetussa kuvassa voi hyvällä mielikuvituksella havaita vaaleitakin kohtia viitatiaisen siivissä. Ääni on ehkä sitten se varmin erotustuntomerkki hömötiaisen ja viitatiaisen välillä. Talvisina lyhyinä ja harmaina päivinä hömötiainen sulautuu hyvin ympäristöönsä. Keväällä valon voittaessa hömökin erottuu puustosta aivan eri tavalla.